Kiina on kolmanneksi suurin maa pinta-alaltaan. Kiinassa elää eniten asukkaita ja pääkieli on mandariinikiina. Kiinassa on 50 000 jokea ja suurin on Yangtze. Monsuunit taas korostavat vuoden aikoja. Kaikkiaan Kiinan luonto on todellinen nähtävyys. Kiinan suosituin eläin on iso panda. Se on todella uhanalainen ja vain pandan näkemiseenkin tarvitaan hurjasti lupia. Valitettavasti Kiina aiheuttaa noin 50% maailman saasteista, eikä eläimillä, varsinkaan koirilla, ole oikeuksia. Tämän takia Yulin festivaali on yksi todella suuri festivaali. Muuten Kiina on oikein hieno maa käydä näkemässä. Kiitos!